Suomen kansalaisilla on mahdollisuus vaikuttaa päätöksentekoon, ja näin sen pitää ollakin. Meillä on kuitenkin aika paljon ylilyöntejä esimerkiksi valitusprosesseissa. Monet tärkeät hankkeet kaatuvat tai hidastuvat merkittävästi sen takia, että valitetaan vain valittamisen ilosta. Tehdään sellaisia valituksia, joista jo tekijäkin tietää aloittaessaan, ettei ole menestymisen mahdollisuuksia, mutta monta vuotta saattaa kulua valitusprosessiin, ja näin kehitys alueella on pysähtynyt. Minusta olisi hyvä pohtia sitä vaihtoehtoa, että otettaisiin käyttöön esimerkiksi valitusmaksu, joka joutuu suorittamaan se, joka valittaa. Rahan saisi vaikka takaisin siinä tapauksessa, kun valitus menee läpi. Jos valitus ei mene läpi, rahat jäävät sitten valtion kassaan. Uskon, että tämä osaltaan hillitsisi ja pitäisi kurissa aiheettomia kiusantekomielessä tehtyjä valituksia erityyppisiä hankkeita kohtaan.